Taavi Ylimäki ja Vuolangan moottorikelkasta Ouan R. Matka. Ja laidalta 15 Arto Heikka Ylitornin Ruuan. Näin sieltä Jari Kiesi, jolle Ylimäki aiemmin Niemi Kotilaittoon hakuoja ja terveyspalveluviestiöille. Anttila tuodaan Volvoa. Volvo ja Timois Lahmeri kuljettajana. Nyt Svanbergilla alkaa jo aika kovasti pieniä asittaa tuossa. Mutta ei mitään hänellä on Svanbergilla kyllä tuossa vielä näitä aisteria takana. Etuvaihtoautoja kaikilla on hirviä ihmisiä eteenpäin. Mutta Niemi pitää kuitenkin Niemi kokemuksella ajelee tuolla Keuhkon paikalla. Tulee tuolta Honkajoen seurasta. Värittäjät Honkajoen värittäjät. Kulkunen Toyota mä esikin jo aiemmin, kun Vappaluodon lähdettä taisi olla. Tämä Toyota ja kulkee ihan komeasti. Ja jo kaaviot on sellaista, mikäli tässä jäät aivan tuonne häntä puoleen, niin sanoisin vielä yrittämään uudestaan tuolla keräilyeliställä. Jos käy niinkin, että ei esitään ensimmäisen lähteen, tuolla mahdollisuus suoraan tuon keräilyyn mukaan. No niin, näin alkaa olla tämä lähtö valmiina mallilla, kun otetaan valmiina, ei tule enää ohituksia näille näkyville.